kokeen mä tuun. Kas poika, hyvin tehty. Niin kuin aina. Voit laskea. Summa on se, mikä sovittiin. Joo. Tää oli viimeinen keikka, mä lopetan. Älä hemmetis, sä et voi olla tosissas. Joo, kytät oli kannoilla ja hermut ei kestä enää, mä lopetan tarvitsen. No mieti nyt vielä, funtsaa kunnolla, ei tämmösiä keikkoja jaeta joka päivä. Älä nyt kesken leikistä luovu, poika. Soitellaan! Joo, hyvät työtodistukset sulla on. Kyllä mä voisin sinut palkata vaikka heti. Eihän sulla ole mitään muuta hommaa päällä nyt. Ei. Kato, 30 vuotta on ollut naimisissa ja Eukko sanoi, että Oskari olisi korkea aikana jo käydä jossakin. Ajatteli, että ei kun lomalle saman tien. Mutta putiikkia pitää jonkun hoitaa, niin että voitko huomenna aloittaa? Kyllä se käy. Nämä koirat on hyvin arvokkaita. Niitä on kokonainen sarja, niihin kuuluu posliinikoiria myös. Ja minulla on melkein koko sarja, paitsi yhtä posliinikoiraa. Sen omistaa yksi pihikartanon isäntä, ja se ei koirastaan luova. Jos sen saisi houkuteltua myymään sen koiransa, niin se olisi täyskäsi. Koko sarja 1 000 000 euroa. Miljoona. Usko pois, se sarja on vielä tässä minun hyllyssäni. Minä käyn sen kaupungilla, tulen takaisin noin tunnin kuluttua. Okei. Käs, täällähän se poika. Oikein palkkatyössä. Mutta ei taida leksa ihan riittää entiseen elämään, niin kuin naisiin ja muuhun makeeseen. Mulla olisi keikka sulle. Älä saatana selitä. Se voi olla sun viimeinen keikka. Saat tosi hyvän maksun. Sä et taju mitään. Mä oon lopettanut. Mä oon ihan oikeesti lopettanut. Mulla on hyvä työpaikka. Mä en halu menettää sitä. Ei väkisi. Hyvä on. Mutta tiedät, mistä saat mut kiinni, jos tulet toisiin ajatuksiin. Painu helvettiin tai muuten. Ja et kuule, poika, uhkaile mua. Anteeksi vaan, mutta minä kuulin sen keskustelun.
Ei sinänsä haittaa. Nimittäin jos tekisit mulle yhden homman. Ai minkä? Hankkisit sen koiran. Sen puuttuvan koiran. Ne on nääs lomalla nyt viikonloppuna ja kartano on tyhjillä. Minä oon ottanut selvää. No mä oon just kyllä lopettanut, mut okei. Jos sä et sekoita mua tähän juttuun ja jos mä saan pitää tän työpaikan ja... No totta kai sen, kun jatkat vaan. Pitäisikö sun istua alas? Tää on aika ikävä asia. Voin. Nyt on käynyt niin, että sun vanhemmat on joutunut auto-onnettomuuteen. Molemmat menehty. Ne on kuollut. Tarvitsis varmaan jotain kriisiapua, kun... Ei tarvi, menkää pois. Ei sun pidä yksin, me voidaan tädin kanssa jäädä tänne yöksi, jos sä... Ei kun menkää pois! Menkää pois! Sä haluut olla rauhassa, mä ymmärrän. Me tullaan aamulla kattoo. Mä oon tosi pahoillani.
Joo. Mun äiti ei saa kuollu. Onko susta kiva? Mitä sä teet tuolla koiralla? Se on mun koira. Tästä saa aika paljon rahaa. Ai joo. Ai sit saa paljon rahaa. Ja sä saat sen koira, jos saatat mut mukaan. Sut mukaan? Kun sä saat sitä koirasta paljon rahaa, niin jos saatat mut mukaan, vaikka mennään vaikka pois Suomesta. Haluan hoitoon. Hoitos Audi alla. Joo. Kaiken ja ihanaa, että sä oot täällä. Tosi kiva. Tää. Ihanaa. Otatko sä mut mukaan? Joo. Päivää. Päivää. Onko tuo Oskari paikalla? Ei ole tällä hetkellä. On varmaan jossain asioilla. On varmaan tulossa kohta. Kun minulla on semmoista henkilökohtaista asiaa ollut enemmän. No, siinähän on. Aha. Terve. Terve. Nyt on tilanne semmoinen, että kun tiedätkö, mikä tämä... Tiedä hyvinkin. Ja sinä olet halunnut kuule monta kertaa ostaa sitä minulta ja... Sinä olet päättänyt myydä. Näin, on asiat nyt. Vai niin? Joo. Ja siinäpä ne unelmat ja unelmien täyttymys. Tässä on tuo kello aika paljon. Viikonloppu ja kaikki. Jos viikonloppua aiot viettää, niin voit lähteä. Okay. Hyvä, nähdään maanantaina.